No niin, Cyberman tässä. Katsotaanpa nyt torstain nakkitilanne. Tämä pitää kuvata tämä nakkitilanne joka päivä, silloin kun se päivittyy, niin se pitää aina tallentaa ja näyttää sitten tärkeille ihmisille. Kreikkalaisia lihapyörköitä. Nämä on tosi hyviä. Maistakaa. Nam. No niin, A-luokan nakkia. A-luokan nakkia, kuoretonta semmoista. Nyt nakkitilla ne on kyllä hoidossa. Nyt vielä katsotaan yksi herkku sitten vielä. Leipäjuustoa. Se on todella hyvää. Näitä kun syö, niin nälkä kyllä lähtee. Joo, rauhaa.